Ja nyt tulee vähän striimailu Overwatchista. Ja niin. Näköjään Iippa käskee sanoa, että mennään videon pari. Pau! Tää taas lagaa. Ja nyt te ootte niinku paitaa vähän paremmin, en keksinyt parempaa. No, ihan sama, toivottavasti. Tää mönttyy tässä, 15% akkua. Ehkä se riittää pitkäksi. Joo! No, sori, mä oon aika lähellä. Mä tiedän, toi musiikki. No, kuitenkin. Ihan sairaana. Aha. Mene! No niin, nyt mä pelaan. Ja miten toista? Siis sama skinia. Erta vagailee ihan sairaasti. Ei se ihan tolleen menny. Tossa olen minä. Ja muuten on mun mielestä linsin, enkä jäänyt oo. Ja toi mobaili. Mutta sitten sitä en ikinä näytä, sitä mobailua. Koska peli ei varmaan halua todistaa sitä, että hyvä. Noissa videoissa rest in peace. Eli noissa Play of the Gameissa, niin ne ei halua oikein todistaa sitä. Ne ei näytä siinä, että se mobailee, vaan se tekee silleen, että se itse oikeassa olisi halunnut. Joo, jos ei kuulu, niin sori. Taas tämä paikka, voi jumma. Ja me ollaan taas melkein mun favorite tyyppi. Me ollaan 88 leveliä. Mun favorite tyyppi. Mulla on kolmanneksi parhaas meidän tiimistä. Koska yksi on 171 level, yksi on 98 level, me ollaan 88 level. Ja meillä on vähän noobia pelailu, mutta toivottavasti se ei haittaa. Mä en oo niin noob. No jos tää ei bugailis niin paljon, sit se olis paljon helppoa. Huomaaks tää bugailee? Bugaileeks sun? Bugailee? Joo, bugailee. Sitä ihan kauheel. Periaatteessa mä voisin palauttaa puhelin. Kun se bugailee, en mä mennä välein. Ja sitten kaikki tappaa, mutta kaikki ampuu vaan mua ja... Tiesitkö se buga vaan yhdellä? Ok. Tiedätkö miksi? No. Mutta se voi bugaa muillakin, jos tekee video. Mutta... Näetkö sä, voi bugailee? Sä ammut sitä, se ei hajoa. Mut sit kohta. Kohta. Ja vedät vahin, sä vedät YouTube-mokat eikä Guraan editä uutin. Vaikka sulla on vasta kaksi. Ja. Onneksi tää on tosi nopeasti uutin. Vaikka sinne nyt voi pari minuuttia mennä, mutta ei se nyt niin paha ole. Pallalaa.
vaikka tää. Sori tästä lagailusta vähän. Mitä mä en edes oo? Mitä sä oit jonkun tappaa? Mihin? Et sä sitä tappaa? En niin. Vastien tappaa sen. Let's go. What? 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 Au. Au. Mitä me tää muita on? Jotenkin siellä jossain huitti. Hyvä. Hyvä. Tosi. Mä oon selvinnyt ehkä. Mä oon tosi hyvä riipperi, jos se ei kukaan ei se ole. Joo, joo, Ippa, sä oot tosi hyvä riipperi. Mä olin tosi monta kertaa Play of the Game. Mä oon ollut monta kymmentä kertaa varmaan. Ei ole monta kymmentä. Mä oon ollut, mä oon vetänyt... Miksi kun tää ei lagaile näin paljon? Sitten ois paljon perfect stream. Oo, mulla on auttakaas, katso taas chattia. Surkee kuvan laitu. Pottumaster, voiks sä pitää nyt siellä turpas kiinni? Joo, tää vaan vähän lagailee. Hei Pottumaster, kuuleeks? Kuuluuks täs hyvin? Jos kuuluu, niin sit on perfect. Tai sit sun puhelin on vaan niin surkee. Silloin huono kuvan laitu. Onko vähän vaikeaa? Älkää subatko. Pottumasteri, se on huono kanava. Vaikka sulla on 50 tilaajaa. Niin, puolet ihan. Niin, ihan sama. Silti! Sä et oo tappunut kuin yhden. Ja mä tapoin. Ja... Sri vähän lagaa. Jos sä tapettuu kolmeen. Kahta. Yhden kerran. Niin kaverit melkan. Uudet hankat. Puttumasta. Mun ei kauan. Kattomassa. Hauho! Mä tarvitsen vielä kolme! Sä tarvitsen vielä kolme. Ja sä saat kolme kuolemaa. Perfect! Voisko sä olla Puttumaster muuta olla hiljaa, koska ketään ei kiinnosta? Ups! Älä valita, jos on huono kovallaatu. Kuka on tää? Täällä on tyyppi, jonka nimi on Pappio. Kato somia videoita Pottumaster. Eiku, ihan se ei oo enää katsomus. Jaha. Katos vähän omia videoita. Au! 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 Jee, sä kuulit! Ei vetänyt tämän, mutta... Ippa! No! Ai, minä osaan pelata! Vaikka minä en ole ihminen! Lootbox! Mä oon seuraava. Jos minä tämän... tuon... levelin jälkeen saadaan vielä yksi leveli. Mulla on yksi leveli. Joo. Ja sitten menee 10 leveliä, niin me ollaan 100 leveliä. Jaa! Sä yrität vetää voltin. Joo. Tosi hyvin. Todellakin vedän voltin! Voltin! Nyt lähtee voltti! Oh my god! Ne paulu, ne paulu. Entistä kiinni.
Hanamura. Viesti. Tai chittämisen. Tää on se paikka, missä Hanso näki Kenji ja ne vähän loppuivat ihmisiä. Reaper. Ai vitsi! Meneekö se mun yritykseen? Mm, eikö se ole kuitenkaan best? Assemble your team. Assemble your game, your team. Mä en osaa puhua enää englantia kunnolla. Onko se hieno kamera tai puhelin? On tosi hieno. Laitas vähän meidän koiruliiniä. Mennä! Mennä tänne! Ei kun ihan ota tälleen se käteen. Ei mä mitenkään. Ota sit puhelimesta kiinni ja näyttele vähän villaa. Mä pelastin! Oota näyttää sun. Sinä olit naama. Sinä. Parla on naama. Vai kasvoja. Tuhma. Eikö mä voisin jo tappaa sitä? Joo. Siinä meni vähän. Ai. Se oli vai. Mä en kestä tätä mukailua. Jos täytyy yksi pieni laser mulle, että tappaa meitä kaikki, se on ok. Me niin saadaan tää veissi. Meidän on pakko saada tää veissi. Missä on pahis? Siinä! Laser! Pois! Onko täällä jossain pahis? Tää tappu kaks tyyppiä ilman mitään. Eikun seuraava ole Blinksille. Nyt älä mukaan. Jumaluka. Muka. Älä maili tosta. Nopi. Älä putoa sinne. Älä vaan putoa sinne. Älä. Tuo oli niin lähellä, että sä tulet. Siis tosi lähellä. Meillä on lähellä. Toi ei niin tuo sinne. Toi ei niin tuo sinne. Ai sinä, siellähän sinä. Siellä ei ole enää sinä. Nyt älä mukaile niin paljon. Okei, tuo noin on vähän nopeita. Mä en näe missä se Kenji menee. Se on tuolla aina se kohdalla. Tää on aika helppo peli. Au! Kaatuks mun koira just? Vella! Mitä? Me voitettiin. Kaikara jäi noin. Oikeesti. Miten toi tyyppi voi olla paras?
kokille ja yhden tunnin. Onks se niinku, onks toi niinku parempi kuin me? Me voitettiin. Okei, siinä on maailman huonoin pelaaja. Jos toi komento olis vähän kauempana tosta TV:stä, tää toimis paljon paremmin. Venua! Sori, mun koira oli tossa. Se oli tästä pikku lämmöstä. Toivottavasti ei laittaa ketään. Ei! Venla! Turppa kiinni, pottumaster. Come on! Pala! Et. Venla tuli jo katsomaan. Venla, voiks? Venla. Se häntä näkyy. Venla. Mä en varasta niitä. No sun herkkua. No sun hoikkua. Siinä saat katsoa. Me pois siippaa. Okay. Näillä lageilla voit tehdä mitään. Ja tämä on illan herkku, Nami. Mennään katsomaan sitä. Ooo, oh, se on minun jokainen. Mennään, mennään. Okei, se on. Otetaanpa vaan Nami. Enempä sä et mennä saa. Niin, tamu, tamu. Kato, laikaa niin paljon, että pystyy lentämään. Se ei pidä domageita osuus. Tää on kikki.